siis mun mielestä tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa käydään läpi Sigman uusia julkaisuja. Eli mitä uutta Sigmalla on nyt tullut julki. Ja Sigmalla on tullut ihan mielettömiä asioita julki. Noi oli hyvin odotettua, noi kolme uutta objektiivia. 35mm f1.2, siitä on ollut jo huhuja. Sitten 14-24mm f2.8, niin kuin se oli. Eli nämä on tehty täysin peilittömille kameroille. Elikkä ne on tehty peilittömille kameroille, kuten tässä tämä Sony 90mm makro, mistä mullakin on muuten arvostelu. Ja sitten viimeisin, mutta ei todellakaan vähäisin, se mikä meikäläistä näistä eniten kiinnostaa, 45mm f2.8 pannukakku. Sen pitäisi olla vissiin silti kuitenkin tosi hyvä ja semmonen, se tulee ehdottomasti testiin. Sitten mulla on tulos testiin Sonyn 35mm f1.8, se kiinnostaa, siinä on auto, toi manual focuskin pitäisi olla lineaarinen. Vähän ne focus breathing kiinnostaa noissa kummaskin objektiivit. Ja sitten vielä Sigmalta tuli siihen kamera, Sigma FP. Kamera, ja sen pitäisi siis sitten jälkikäteen, sinne pitäisi olla firmware update tulossa, että saa 12-8 bittistä Cinema DNG RAW videota kuvattua sille. Siinä on switch, että sä voit vaihtaa sinne ja still niinku valokuva ja video mode on sillä lailla, että niihin on omat sitten ne menusysteemit ja jotenkin, että se on sillä lailla tehty ns paremmaksi silleen, että se on siinä on mun mielestä tosi hyviä juttuja ehdottomasti, mutta siinä on myös huonoja juttuja, kuten näyttö ei ole kirjoitettavissa, käännettävissä eikä mitään. Toki olisi voinut viedä vähän enemmän tilaa, mutta se olisi ollut sitten hyvä, koska sitten kun sitä rakennetaan, se kamera on hyvä sillä lailla rakentaa, vähän niin kuin RED-kamera, monelle teistäkin varmastikin tuttu RED-kamera. Niin siihen, sehän on niin kuin vaan niin kuin aivot, että siihen rakennetaan aivan kaikki ympärille, siellä laitetaan näyttöä ja totta kai, no itse asiassa monttikin laitetaan, tuossa tapauksessa nyt on tuolla Alliance-montilla, eli L-montilla, siellä leikan alkuperäisellä ja sitten totta kai objektiivia ja sitten akkua ja näin päin pois, että tuo nyt ei ole aivan niin, että siinä nyt on se näyttökin, mutta se olisi toisaalta hyvä, että se olisi irrotettavissa. Se olisi ollut tosi hyvä. 14-bittistä niin valokuvia saa kuvattua sitten sille. 24-megapikselinen sensori. Elektroninen laukaisin, eli mä en tiedä, tarkoittaako tuo nyt sitä, että siinä ei ole niin kuin mekaanista ollenkaan. No jos siinä on tarpeeksi nopea luku, lukuaika sitten niin sanotusti, niin se on ihan jees. Tässä se on toisaalta tosi jees, koska mihinkä sitä mekaanista enää niin kuin tulevaisuudessakaan mun mielestä tarvii. Etenkin kun on niin kuin jatkossa niin kuin mahdollisuus, että sen voi tehdä tuolla lailla niin kuin hiljaisesti ja ilman, että se niin kuin kuvien ottaminen ennäs kuluttaa sitä kameraa sillä lailla. Että noissa mekaanisissa sulkijoissa on ollut vikoja, esimerkiksi tässä meikäläisen Sonyssakin. No mulla ei ole ollut, mutta monella on ollut tämän A7-3 kanssa, just sen mekaanisen sulkijan kanssa, että sen verho on jäänyt siinä jumihin. Ja jos tos ei olisi niinku sitä koko verhoa ollenkaan, niin se voi olla tosi hyvä asia. Mä käytän toki tosi paljon sitä mekaanista, ja sen takia, ettei jää sitten niitä niinku rolling shutteria ei oo. Mut jos tos on hoidettu sekin hyvin, mikä mä toivon, että olisi hoidettu se Sigman Quattro-kamera, se on ollut mun mielestä vähän floppi. Niin toi vaikuttaa kyllä tosi hyvältä ja toivottavasti saisin senkin sitten mahdollisimman pian testihin. Tää on tarkoitus olla vaan tällainen lyhyt video, että mitä Sigmalta on tullut uutta ja mitä tälle kanavalle on odotettavissa. Ja seuraava video tulee olemahan, niin kuin näette, tää on vähän säröillä. Tää on ollut tosi kauan. Tää on siis iPad Air mallia A1475. Ja tässä mä oon vähän tuuminut, kun mähän Mumex pelaa pelikanavalla. Mä oon kuvannut tätä Clashery-videota. Mä oon alkanut Clash of Clansia pelaa uudestaan ja striimaillut sitä. Niin iPad, mä voisin alkaa käyttää tuota siihen. Tuo on ollut kauan aikaa mulla käyttämättömänä. Mähän ennen silloin, kun mulla oli Phantom 4 drone, niin mähän on sillä, tai siis tällä lentänyt siitä. Sitten kun mä hommasin Mavicin, mä laitoin tätä Mavicin siihen systeemiin. Tää niinku käytännössä just mahtui, mutta ei mahtunutkaan ja sitten meni säröille.
Niin tota mä, tuosta tulee video, kun tuohon vaihdetaan tuo näyttölasi. Sen video olisi ainakin seuraava, toi näyttölasin vaihtaminen ja... Ei tiedä, mitä mä tässä vielä keksin. Ja jos ette jo seuraa muuten Juha Luuria, niin laittakaa seurantaa YouTuben puolella sinne tuota tilausta. Ja muistakaa muuten laittaa soittokellosta ilmoitukset päälle kokonaan kaikille meikäläisille ilmoituksille. Tännekään ei mitään spämmiä ole tulossa tänne kanavalle. Elikkä sitä soittokelloa voi joutua painamaan kerran kaksikin ja sitten sinne pystyy valittamaan, että haluaako kaikki ilmoitukset vai vaan niin kuin tärkeimmät. Niin suosittelen laittamaan siihen, että kaikki ilmoitukset tänne kanavalle ei missään nimessä ole tulossa minkäänlaista spämmiä ja sillä lailla mitään niinku erilaista matkua. Ne on näitä niinku tietokone, touhut, kamera, ne monesti liittyy hyvin pitkälti toisiinsa ja ehkä voi tulla jotain mobiilitouhua sitten tuossa, no vähän sama niin kuin tuo tabletti. Niin voi olla, että tulee jossain vaiheessa jotain kännykkää testiin tai jotain, mä en tiedä, tai kännykkävideo ylipäätänsä. Mullahan on muuten OnePlus 7. Ei, viitonenhan tämä on. OnePlus 7 Pro on se uusi, niin voi jotenkin sanoa. Ja OnePlus on smartwatch on ehkä sitten heti, kun se vaan julkaistaan, mutta mä en tiedä, onko sitä nyt edes sitten loppupeleissä tulossa, mutta kun semmonen julkaistaan, niin semmonen pitää hommata. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin metsä kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa ja missä nähdäänkään. Moikka, moi, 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 piu, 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 piu.